Mitä sä sanoit, että se tuulimittari oli? 29 oli kovin, mitä mä sain. Tulee pitkä yö. Mä juuri katsottu viime yö. Hyvää morjesta. Me ollaan Lenssi Sarjakki ja meillä on täällä kaos. Normaalin tapaan. Vähän tällaista patjan paikkailua vielä. Tässä olisi nyt yhden hengen päivän ruuat. Puurolla aloitetaan aina aamu. Sitten on vähän snagia lekieväksi. Patukkaa pitää olla. Lounas. Sitten illalla vähän fetaa, kuskusia kuivattuna, vähän kasviksia ja kaikkea. Sitten juodaan tietenkin about litra jotain elektrolyyttijuomaa ja sitten tänne laitetaan kaakao litra jokaiselle per päivä. Kaanee. 26. Ruoanpunnitushommia. Ollaan valmiita lähteen Sarjakkiin. Terveisiä Ruotsista. 4 tuntia vielä matkaa Sarjakkiin ja huomenna mennään. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Jännittääkö? Joo, hyvällä tavalla. Mä luin jostain, että ennen Sarjakkia pitäisi tehdä viikon vaellus Käsivarressa. Ja jos se menee hyvin, niin sitten viikko Kebnekaisella. Ja jos se menee hyvin, niin sitten on valmis Sarjakkiin. Me tehtiin 2 yötä Merenkurkussa. Mua kyllä vähän jännittää. Kimmohan nukkuu siis tossa. Mulla on tämmöisellä levikkeellä vaan, niin Kimmon majoitushan on tossa kierrettä. Vähän kyllä Kimmon puolesta nyt kyllä tää viimeinen yö, että me saadaan nukkua tällä lämpöisessä autossa. Vähän niinku sängyssä. Kimmo on jo teltassa. Ensi yönä mekin on. Hyvää yötä. Onko pahaa keliä? 32 metriä sekunnissa puuskat. Sunnuntaina. Lauantai-iltana tänne. Sunnuntaina johonkin tänne. Mm. Maanantaina täällä puitteen suojassa myrsky. Sitten suoraan etelään kohti. Pysyykö teltta pystyssä? Parempi olisi. Kello on siis 2 minuuttia vaille mitä? 2 minuuttia vaille 2. Okei, okay. 2 minuuttia vaille 2. Eilen startuttiin Vaasasta ja nyt lähdetään hiihtää Ahkajärven yli. Retkikunta on tässä. Kimmo, Henrietta, meitsi, Christian, Kitte. Let's go. Ensimmäinen leki hiidetty. Muovipussit on poistettu. Ei jatkoa. Sit vaan vähän lekieväitä. 6 kilsaa ollaan hiihdetty ja 2,5 tuntia. Eiks niin? Ja vielä on vähän matkaa järven yli. Vähän kaakaa. 9 kilometriä, 3,5 tuntia kaakao ja keksiä. Ja järvi on nyt ylitetty. No. Melkein. En nyt sanois vielä. Katsotaan vähän karttaa ja päiväsuunnitelmaa. Eilen ollaan hiihdetty tohon. Ja sit siitä meidän pitäisi jatkaa vielä
tähän akkastuukorn alle. Sieltä lähtee täältä. Toivottavasti tän järven yli. Ehkä johonkin tähän. Tässä olisi vielä tällaista jotain metsikköä. Huomiseksi luvattu tuuli. Huomiseksi luvattu puuskissa 32 metriä sekunnissa. Me haluttais mieluummin olla tuolla vähän metsässä eikä tuolla tota laaksossa. Pari legia hiihdetty ja vielä aika monta jäljellä. 4 kilsaa ollaan tultu. Täältä snackinpussistahan voi valita, että mitä tekee mieli, että haluaako tällaista oreosuklaata esimerkiksi. Vai sit ihan suolapähkinää, sit löytyy vähän marmelaadia. Sitten meillä on tietenkin kaakao täällä. Paten kuivattua lunta vai mukaan? Tämä kohta on niin. Tää kohta on just niin. Koska tässä on sitten hyvässä. Olisi hyvässä tuulehduskohdassa. Tuo Spietjav. Sen täytyy olla toi. Toi on Spietjav, koska se on loiva tänne oikeelle. Ja jyrkkä täältä puolelta. Niin on joo, kyllä. Ja tuolla on kisuristoa takana. Sinne joo. Väliin me suunnataan. Joo. Joo, mä taidan tehdä tähän lumikaappia. No, alan, kai mä voisin alkaa suunnitella. Ja talvivaelluksilla on se hyvä puoli, että mukaan voi ottaa jätskiä. Huomenta. Kolmas aamu. Ulkona sataa. Tai räntää, ehkä räntää. En tiedä, lämpötila teltassa on +5. Ulkona ehkä vähän kylmempi, en tiedä. Tällä päivällä oli luvattu 32 metriä sekunnissa, mutta me löydettiin tämmönen telttapaikka, mikä on kyllä suojassa. Mutta kyllä tuolla ylhäällä tuulee, kuulee tänne asti. Mutta ei oikein tiedetä, mitä tehdään, liikutaanko mihinkään. Mutta katsotaan, miten keli kehittyy. Nyt pitää saada vähän ruokaa. Hoho. Eilen hiihdettiin 15 kilometriä, eikö niin? Joo, vähän ylikin. 8 tuntia oli aika raskas päivä, että edettiin silleen mukavasti. Mutta let's see. Eteenpäin pitäisi päästä, että päästä sitten topittaa noita vuoria jäisi aikaa, mutta katsotaan. Pohdittiin tilannetta ja päätettiin lähteä hiihtämään ylemmäksi, katsomaan miltä tuuli vaikuttaa, ja sen perusteella tehtiin päätös jatkaa ainakin 5 kilometriä eteenpäin, jossa kartan mukaan voisi olla vielä puita suojaksi. Mitä tuulimittari näytti? 22 oli 30 sekunnin mittauksella kovin lukema. Eli aika lepposta. Joo, lepposta. Kysäntöstä. Sitä. Montako kertaa kaatui ahtio, Henrietta? Oliko 4 kertaa? Vai 40?
Pari kertaa meidän kaakon nainen. Joo, tänään oli vähän huonompi keli. Mitattiin 22 metriä sekunnissa tuulta tuolla. Oli ehkä enemmänkin. Joo, koska se ei todellakaan ollut suojaisessa paikassa silloin. Niin, meillä oli pieni tauko siinä ja 30 sekuntia Kimmo mittasi ja 22 metriä. Kyllä siinä oli paljon kovempiakin puuskia. Niin oli vähän nyt lyhyt päivä. 5 kilsaa päästiin kuitenkin eteenpäin. Aamulla oli kaikki märkää, oli sato vähän vettä ja räntää ja kaikkea, mutta päästiin kuitenkin eteenpäin, se on niin kuin hyvä juttu. Nyt meillä on leiri pystyssä ihan hyvissä ajoin. Ei vieläkään olla Sarekissa, ollaan nyt Sarekin rajalla. Tuossa on pieni joki tuossa alla, niin Sarek on toisella puolella. 3 päivää ollaan tehty nyt matkaa ja ehkä huomenna päästään Sarekki. Joo, semmoinen 30 kilsaa. Tänään kaatui ahkio joku 100 kertaa tuulesta. Mystinen Sarek. Huomenna. Aamu 4. Leiri purku. Keli voisi olla parempikin. Tuonne pitäisi suunnistaa. Näkyvyys on, niin kuin kuvasta näkyy, oikein mainio. Ei se mitään. Tästä matka jatkuu kohti uusia pettymyksiä. Saakeli. Mysteerin ahmo on nyt kiinni kuoliklitseillä naru. Vivyteltat antoivat suojaa myrskyltä, mutta valitettavasti ainoastaan tämän yhden kerran, sillä toisella käyttökerralla menetimme toisen tuulen vietäväksi yhdessä istuinalustan kanssa. Mikä päivä. 8 tuntia. 14 kilsaa melkein, 13,8. Tuuli oli välillä niin kova, että meidän ahkiot pyöri voltteja näin tuulen mukana. 50-kilainen ahkio. Kello on nyt, mitä? Kohta 7 kohta. Saatiin teltta pystyyn. Tehtiin vessa tohon ulos. Ja nyt
ruokaa. Kello sanoi, että mä oon käyttänyt 5000 kaloria. Me syötiin yksi lounas ja pari taukoa pidettiin. Ihan täys whiteoutti, missä mentiin, mutta... Tosi haastava navigoida. Mutta hei, mitä? 4 päivää? Ja me ollaan Sarekissa. Sarek antoi meille tämmöisen tervetulokeli. Antoi todellakin. Jossain kohtaa meillä oli molemmilla... Kimmo pääsi hyvin sen fjällpulkkenilla, mutta meidän parispulkat oli yhdessä kohtaa sillä lailla, että ne oli vaan niin kuin ne roikku meistä vaan niin kuin alaspäin ja me ei päästy eteenpäin. Et siinä meni varmaan semmoinen 1,5 tuntia, kun päästiin niiden kanssa ylös, mutta ei, siinä kohtaa ei tullut mieleen, että pitäisi kuvata tämä. Mutta... Joo, pahimpia pätkiä ei saatu kuvattua, mutta ainakin jotain. Käsi meinas paleltua, mutta kosketusnäytöllä kuvailin jotain kännykällä ja katsotaan. Lunta sulatetaan. Jälkiruoka. Kamoja kuivatetaan. Jolloin tää ei liikkunut tonne taakse. Me saatte kukaan suksia pois jalasta eilen. 5. päivä alkoi kovassa tuulessa ja huonossa näkyvyydessä, mutta satelliitin kautta saamamme ennuste lupasi vielä huomattavasti kovempia tuulia ja tavoite oli saada leiri pystyyn ennen sitä. Lähdimme matkaan, mutta emme ymmärtäneet mikä meitä odotti, kun Sarek näytti voimansa. Mitä sä sanoit, että se tuulimittari oli? 29 oli kovin, mitä mä sain. Huhu. Rakennettiin lumivalli tohon noin. Ehkä se pikkasen suojaa ja suojaa paljon. Henrietta oli kyllä täällä. Kyllä paljon suojaa, mutta paukutti enemmän kuin... Joo. Niin, joo. Nyt katsotaan, että kestääkö meidän tuplakaaret. Ja... Teltas on tosiaan tuplakaaret, että onneksi saatiin hankittua ne just ennen tätä reissua. Varmaan levollinen yö tulossa. Joo, varmaan nukutaan tosi paljon. Pitkä yö. Joo, tulee todella pitkä yö.
5. päivä. Ja tultiin semmonen, paljonko me hiihdettiin, 10,4 kilometriä tänään. Ja ollaan tämmösen kohtaa kuin Sielmat Jokkan alapuolella. Tossa about. Ja matka jatkuu sitten tonne. Mutta matkahan jatkuu siis joskus. En tiedä, koska matka jatkuu. Ainakin huominen välipäivä pidetään. Kimmo just katsoi tuolta säätiedotuksia. Kerto. Satelliitilla. Tän avulla, koska en kuulla toisiamme ollenkaan tän tuulen takia. Mutta se katsoi satelliitilla, otti ton sääennustuksen, niin tuuli jatkuu samana. Pahempi huomenna. Ja pahempana sitten vielä huomenna. Ja sitten se menee ihan myrskylukemiin, mitä se ei niinku muka vielä oo. Niin myrskylukemiin menee vielä, että huomenna niinku 10-2 on kaikista pahin keli, että pitää aamulla lumivallia mennä vielä paranteleen ja toki illallakin vielä vähän käydä kattoon teltan narut ja muut, että en ole kyllä tämmöisessä myrskyssä ennen ollut, että Sarek tarjoilee. Nyt täytyy vaan toivoa, että teltat kestää tän. Niin, tuossa pystytyksessä kävi niin, että Kimmolla jo repesi vähän teltta, kun telttakaaret menikin vähän, onneksi ei mennyt poikki, mutta meni tunneliin, kaaritunnelin läpi. Tuli pieni reikä kattoon, mutta saatiin, kun kolmestaan pystytettiin, niin saatiin. Silloin oli 22 metriä sekunnissa, nyt on ollut 30, 29. Joo. Kovempia tuulia odotellessa. Käytiin vähän lapioimassa lunta, oli tullut aika reilusti. Teltat on kestänyt tuon tuulen onneksi. Lumimuuri varmaan toimii ihan hyvin. Että, ja onneksi tehtiin se, että se oli kyllä hyvä ratkaisu. Edelleen tuulee, nyt ei varmaan pysty liikkuu mihinkään. Välipäivä, pidellään myrskyä. Toivottavasti huomenna olisi parempi keli, niin päästäisiin jatkamaan. 5 päivää kesti tulla tänne, 55 kilometriä, ja ollaan nyt aika lailla puolessa välissä. No turning back now. Yöt myrskyssä olivat pitkiä. Ja tuntui, kuin olisi yrittänyt nukkua maanjäristyksen keskellä, kun tuuli moukaroi telttaamme reitin kaukaisimmassa pisteessä. Olimme myrskyn silmässä yli 40 tuntia, ja suurimman osan ajasta olin vaatteet päällä miettien, mitä teen, jos teltta hajoaa. Jälkeenpäin kuulimme, että kylässä, mistä lähdimme, oli mitattu tuulen voimakkuudeksi 42 metriä sekunnissa. Täällä ylhäällä vuorilla lukutuskin oli pienempi. Toivottavasti, että päästäisiin jatkaa matkaa. Ennusteet lupaa sunnuntaille hyvää. Ja nyt on torstai.
Ollaan saatu Kimmon satelliitista ennusteita. Mut joo, 55 kilsaa olisi vielä matkaa ja tästä nyt olisi sitten tarkoitus huomenna toivon mukaan jatkaa matkaa eteenpäin. Ajatus olisi, että jos parissa päivässä päästäisiin tonne Niakin lähelle. Jos pääsis sunnuntaina, pitäisi olla parempaa keliä. Toivotaan aurinkoa, pakkasta. Ei juurikaan tuulta. Kaikki alkaa olemaan tosi väsyneitä tähän tuuleen. Joo, joka päivä vaan tuulee. Huomenna pitäisi tulla vielä niin kuin sillä lailla, että pitäisi tulla tosi paljon lunta. Että yritetään lähteä aikaisin aamulla, jos olisi vähän parempi keli silloin. Ja aikaisin teltta pystyy ja semmoista, mutta katsotaan. Teltat on toistaiseksi kestänyt ja yksi yö nyt tässä ja sit matka jatkuu. Myrsky on vihdoin ohi, mutta koko yön tuuli ei ole pystynyt oikein nukkumaan. Loppu ehkä tossa tunti kaksi sitten. Nyt pitää päästä äkkiä liikkeelle eteenpäin. Miten sä oot nukkunut? Tosi huonosti. Huonosti. Ei tämmöisessä kelissä voi nukkua. Deadmani oli näin syvällä. Ja Kimmon Deadmani oli noin syvällä. Täältä pitäisi löytyä. Paniikki. Mulla on raudat. Tatu jeesaa, mulla on raudat. Päivä 8 alkoi sään puolesta hyvin, nyt kun tuuli oli rauhoittunut ja olimme selvinneet myrskystä, mutta uusi ongelma oli edessä, sillä bensakeitin oli vuotanut bensat laatikkoon ja liekki ei palanut kunnolla. Jouduimme ottamaan käyttöön Kimmon varakeittimen ja saimme vedet keitettyä sillä.
boss ass bitch. Drone-moottori ilmoitti, että se ei enää toimi ja se tippui johonkin tonne. Löydettiin se lumihanki. Löyti tuolta jostain ja... Mut saatiin yksi pätkä. Boss ass. 8 päivää ja vasta nyt ensimmäistä kertaa nähdään edes pikkasen vuoren huippuja. Kannatti! Päivä 8. Hiihdellään tässä toista lekiä ja ollaan nyt matkalla Niakin juurelle, johon toivon mukaan huomenna pääsisi kiipeämään. Kelit on ollut huonoja, nyt näkyy ihan pikkasen noita vuorehuippuja. Toivottavasti huomenna olisi vähän parempi keli vielä, niin päästäisiin kiipeämään. Boss ass bitch. Boss. 8 päivää ollaan oltu täällä ja 30 minuuttia ollaan saatu nauttia tällaisesta kelistä. Boss. Ihan mahtavaa. Saatatko vielä 30 minuuttia lisää? Illalla teltassa lunta sulatellessa Kimmon keittimessä ilmeni ongelmia ja toista varakeitintä ei siis ollut, mutta onneksi mukana oli huoltosarja ja sain huollettua oman keittimeni ja Kimmo sai varakeittimen käyttöönsä. Päivä 9. Tarkoitus olisi kiivetä Ruohtesjohkalle, joka näkyy tuossa. Keli on vihdoinkin hyvä, 12 astetta pakkasta, kirkasta, pientä tuulta luvattu päiväksi, mutta ei mitään sen pahempaa. Aamulla oli sinkissä. Aamulla oli tosiaan sinkissä, joo. Oli vähän silleen, että miten tuolla vuorilla näkee, mutta hyvältä näyttää. Eka pätkä hiihdetty ja nyt alkaisi sitten ylämäki. Vähän vaatteiden välppäämistä ja vähän juomista ja evästä ja matkoja. 1,5 tuntia ollaan hiihdetty ja nyt saavuttiin jäätiköllä, joka on tossa mun selän takana. Ja vuori, mille kiivetään, näkyy tuolla auringon takana. Tuolla. Sinne olisi 5,5 kilsaa vielä matkaa. Kolme ja puoli kilsaa olisi vielä jäljellä. Kierretään tuolta ja sitten lähdetään tuota takana olevaa harjannetta nousemaan tonne huipulle sitten. Keli on mitä mainioin. Thank you.
Vaikka mun 5 euron Castlen sukset, nämä tässä, on huippuvehkeet, niin silti tähän mäkeen nyt lähtee raudat jalkaan ja vaihdetaan vähän varustusta. Rupeaa olemaan sen verran jyrkkää ja jäistä, että näillä meidän hiihtovaellussuksilla niin ehkä pikkasen hasardia. Mutta 300 metriä enää toppi. Johka on nyt huiputettu. Uhu. Teltat on tuolla jossakin kaukana, näkyy piste. 9 kilometriä 4 tuntia 40 minuuttia tänne. Käytiin tänään, kello on nyt 6:30 ja en mä tiedä muista, mutta mä oon ainakin antanut kaikkeni. Päivä mikä? 9. Päivä 9 rupeaa tuntuu, että ei voi syödä niin paljon kun tarvisi energiaa, että se on niinku ehkä se. Mut joo, vielä olisi 2-3 päivää. Ehkä, en mä tiedä, tohon suuntaan. 35 kilsaa ehkä ritsemiä, en tiedä. Tällainen lenkki tänään tehtiin. Meillä on about jossain tässä teltat. Lähdettiin täältä. Tänne ylös. Täältä kierrettiin toi jäätikkö, vähän tosta jäätikön läpi. Noustiin tänne ylös ja tänne Ruohtesjohkan huipulle ja sit samaa reittiä alas. Mahtava päivä, aivan poikki. Mutta 18 kilometriä hiihdetty. Oli vähän kevyempää kuin ei ole ahkio, mutta ihan sai tehdä silti töitä. Paljon nousumetriä? 900 verttiä noustiin. Päivä 10, aurinko paistaa. Aamulla oli 18 astetta pakkasta, mutta nyt kun aurinko tuli esiin, on enää vain joku 10 astetta. Se on vähän kylmä aamu. Ensimmäinen ihmishavainto Akkajärven jälkeen, päivä 10. Meillä on ollut vierailijoita meidän leirissä. Epäillään, että se on jääkarhu. Lounastauko jonkun tuvan edessä. Tavattiin täällä ensimmäiset ihmiset 10 päivää. Espanjalaisia ja kolumbialainen ja ruotsalainen. Fjell Anders, terveisiä. Olemme Niakin juurella ja Kuorikossa. Ja tästä jatketaan Varkatjohkan ton vuori rykelmän ohi. Ja sitten menemme kohti Ritsamia. Thank you.
kymppi päivä, ilta. Aika kylmä päivä ollut. 23 pakkasta nyt, 24. Teltan vetoketju ei mene kiinni ja tuolla vähän tuulee. Se on jäätynyt. Taistellaan tässä sen kanssa. Päivä 11. Leirin purku. Oli tosi kylmä yö. Yli 24 taisi olla pakkasta illalla. Ja nyt ollaan lähdössä kohti Akkajärveä. Sinne on reilu 10 kilsaa. Ja varmaan leiriydytään johonkin sinne järven rannalle sitten. Eli toiseksi viimeinen päivä näillä näkymin. Keli on kyllä upea. Vaikka on tälleen kaunista, niin täällä on tosi kylmä tuuli. Sille aika kylmä. Aika rapsakka keli. Viimeisen illan telttapaikka. Ihan nätillä maisemalla. Päivä 11. Tultiin Ahkajärven rannalle. Ja tästä olisi vielä 12 kilsaa autolle. Kylmä päivä tänäänkin. Nyt 23 pakkasta näytti toi mittari tässä ulkona. Tosi kylmä. Mutta joo. Nyt vähän ruokaa ja koittaa palautua. Jokailtainen lumensulatusrutiini. Pari litraa kaakao, pari litraa vettä ja pari ruokatermaria täyteen. Päivä 12. Ja elämäni kylmin yö teltassa. Mä oon nukkunut -30 aikaisemmin ja illalla oli vaan -25, mutta mä en tiedä. Nyt oli tosi kylmä yö jostain syystä. Ehkä se oli joku tuuli tai ehkä, en tiedä, kamat rupeaa olemaan niin märkiä, mutta kylmä yö on. Ei ihme, että tuntui yö vähän viileältä. Nyt aamulla vielä -28 astetta pakkasta. Yöllä varmaan ollut pikkasen enemmänkin. Voisi kuvitella, että kello rupeaa olemaan nyt 8:30, niin aurinko lämmittää jo. Mutta joo, rapsakka keli on. Tänään olisi ohjelmassa vielä Ahkajärven ylitys, noin 12 kilometriä, ja sitten oltaisiin autolla. Kylmän yön arvoitus selvisi myöhemmin, kun tapasimme Fjellandersin ja hän oli nukkunut lähistöllä ja mitannut -35,5 astetta pakkasta tuona kyseisenä yönä. Meidän makuupussien komfort-lämpötila on -9 astetta, joten se selittänee asiaa. Joo, tosiaan kylmä aamu, kylmä yö, mutta
tosi helppo valita, jos pitäisi valita, että ottaako 30 metriä sekunnissa tuulta vai 30 astetta pakkasta, niin helppo valinta. 30 astetta pakkasta on kyllä huomattavasti mukavampi ja stressittömämpi vaihtoehto. Joo. Ei se ole kuin vaatetta päälle, niin pärjää. Ja vihdoin olemme taas Akkojärven jäällä. 12 päivää taas olemme täällä. Vielä olisi noin 10 kilometriä. Viimeinen lekitauko. Järven ylitys on tosiaan 12 kilometriä, mutta tää tuntuu kyllä aina yhtä pitkältä. Samaten oli menomatka. Mutta joo, tonne ollaan menossa. En tiedä kuinka pitkä sinne on, mutta... Tää on pelkkää ylämäkeä. Järvellä ollaan, mutta kuulemma pelkkää ylämäkeä. Se olisi siinä. Autolla ollaan. Suksien siteet on jäätynyt kiinni. Oho, nyt lähti toinen suksi. Mut joo, mä en saa toista suksia pois jalasta. Meidän täytyy kokeilla lukkosulaa siihen. Kimmo jatkaa vielä telttailua, eikö? Kyllä. Ja me mennään varmaan tonne autoon.